No niin, hyvää päivää vaan. Joo, nyt sopi loppuun vittu. Saatana. Yritykset ja... Ja keskityn itteeni. Sivusilmällä. Katella työpaikkoja välillä ja olisi laittu mielenkiintoista, niin näyttävän työhakemusta perään. Pakko nyt todeta, että ei ole enää itseäni yrittäjäksi ja tälleen. Nukuin tässä vähän päivän etternetkin ja tälleen. Mutta palataan pitää IRP, kun moikka.